Mikä olisi helppo tapa lähettää tehtävä oppilaalle? Tässä esimerkissä näemme, miten voisi tarina tehtävän lähettää yhdelle, tai monelle oppilaalle. Menen OneDriveen ja olen täällä luonnut tehtävän. Tätä tehtävää minun pitää lähettää joko yksi jokaiselle oppilaalle tai sitten vaikka oppilaspareille. Eli valitsen tekstin ja kopioin ja teen tästä myöhemmin monta kappaletta. Tarkoitus tässä on, että oppilas kirjoittaisi näiden otsikkojen väliin ja sinä opettajana voit ohjata tätä työtä. Jos lähetämme tämän työn, menemme jaa linkille ja varmistun, että tässä lukee voi muokata ja kirjoitan oppilaan nimen. Jos haluan, että Useampi oppilas työskentelee tämän saman tarinan parissa lisään kaikki ne oppilaat tähän. Ja klikkaan jaa. Nyt näen, että tämä tarinatehtävä on jaettu oppilaalle kaksi. Oppilas kaksi. Näkee sen tällä tavalla. Ja hän voi avata tämän tarinatehtävän. Nyt haluan opettajana ää, luoda vastaavan seuraavalle oppilaalle. Eli valitsen uusi. Liitän tähän tämän aiemmin kopioidun tekstin. Jaan. Ja oppilas kolme saa tämän. Oppilas valitsee ensin muokkaa Word onlineissa. Ja tämän jälkeen hän voi ruveta kirjoittamaan tätä tarinaa. Nyt oppilas on muokannut tätä tekstiä. Opettaja voi avata tämän tehtävän ja lukea, mitä oppilas on tähän kirjoittanut. Voin klikata kommentit. Ja oppilas voi jatkaa tätä tehtävää, palaa tänne ja näkee, että opettaja on kirjoittanut kommentin. Tämän jälkeen oppilas voi täydentää tätä kappaletta.